Wir sind auf dem Weg in ein Lurunas Restaurant, weil ich habe nämlich heute einen Termin in der Stadt beim Arbeitsamt und danach bei einer Zeitarbeitsfirma. Wir gehen aber vorher essen. Es ist immer sehr gutes Essen, preiswert und man kann sich so viel holen, wie man möchte. Getränke sind mit drin, Kaffee. Das ist eine gute Sache. Und ich sag mal, es geht so bei 12 € geht's los, bis 15 € ungefähr. Ja niissä kannattaa Suomessa käydä. Laatu on hyvä ja hinta on edullinen. Suomalaiset eivät kovinkaan paljon käy ravintolassa iltaisin, mutta työssä käyvät ihmiset käyvät todella paljon lounasravintolassa ja kaikki muutkin myös. Ja niissä on tarjolla erilaisia ruokia ja laatu on yleensä loistava. 4 tuntia. Hostelli, näytän. Jaha, siellä on hostelhuoneita. Kauli. Vierastella. Und was man immer in Finnland findet, auch diese Po-Duschen, ja. Omat pyyhkeet. Joo. Kaikille. Suomessa asennetaan aina, kun on vessa, niin pöntön viereen käsisuihku. Ja sitä käytetään näin. Aukaistaan hana. Ja tästä painetaan. Niin tuo vesi tulee täältä. Aha, mutta miksi? Mutta ei tule ilman. Ei tule, okei. Okay. Joo, eli tämä täytyy olla aina päällä, niin ei tule vahingossa vettä. Mutta se asennetaan aina, niin naiset voivat tehdä oma pesu. Ja voi esimerkiksi pestä helpommin vaikka vauvanpyllyn, mutta voi tehdä kaikenlaiset pesut. Ja jos nyt haluaa, niin voi pestä kakan jälkeen pyllyn, mutta en usko, että kovinkaan moni tekee. Että luulen, että naiset eniten käyttävät. Ja se on oikeasti helppoa ja hygienistä. Ja kotona se on kätevä, kun peset vaikka koiran tassut tai mitä tahansa, koska siitä tulee vettä vain kun painat. Joo, minä laitan tänään. Hyvä ruokailu? Hyvää ruokahalua. Ruokahalua? Kyllä. Okei. Hyvä ruokahalua. Meiltä puuttuu salaatti vielä, koska lounasaika on juuri alkamassa. Ja se ei ollut vielä valmista. Haemme sen kohta. Mangolassi. Ei se on vanillepudding. Der Besuch beim Arbeitsamt ist vorbei und bei der Zeitarbeitsfirma. Also sie machen mir ganz gute Hoffnung. Ab September sieht die Welt hier anders aus. Da gibt es dann wirklich Arbeit ohne Ende. Es gibt ja hier keinen Tag ohne neue Erkenntnisse. Mir ist es aufgefallen schon bei diesem Mitsommerfest bei Johannus, dass die Spritpreise, wenn irgendwas ist, extrem in die Höhe schnellen. Es war zum Ferienanfang hier, wo ich nach Finnland gekommen bin, ziemlich teuer. Dann wurde es günstiger. Zu Johannes wurde es wieder sehr teuer. Und jetzt, wo das Wetter schön wird, ja, jetzt ist der Sprit auch wieder teurer geworden. Die richten ihre Benzinpreise danach, ob die Leute viel mit Auto unterwegs sind. Eigentlich wie bei uns, aber dass es bei uns wetterabhängig ist, das ist mir neu, ja. Aber hier ist es so. Das ist echt krass. Ich werde es weiter beobachten.